Siellä Justus Fredriksson, 18-vuotias ja yleispelaaja, ja olen pelannut Pumassa oikeastaan kaikki vuodet, eli mitähän sitä nyt on jo yli 10 vuotta tullut pelattua. No, mä sanoisin, että semmoista rauhallisuutta ja hyvää asennetta, ja olen tosi aktiivisen mieli lentopalloa ja tosi motivoitunut. No, tää on nuori joukkue ja paljon nuoria lahjakkaita pelaajia. Ei olekaan Helsingissä oikein noita ykkössarjaa joukkueet miehissä ollutkaan, niin mun mielestä tuo on niin hyvää tätä kulttuuria tähän lentopalloon tänne, niin on hyvä tasoista lentopalloa niin katsoa. No, tällä hetkellä tämän jalan kuntouttamista ja sitten töitä ja tietty kavereiden kanssa olemista.